videota. Niin toi on MPS9. Jos te olette katsoa mun kanavaa, niin... Tilatkaa mut! Ja tilatkaa mut! Tappian! Mä oon Tatti. Ei oikeesti! Ja mä oon tota MPS9. Niin, ja me tehdään nyt tämmönen video, kun me tehtiin semmoset... Petsit. Niin, me muokattiin ne ite. Joo, mennään nyt. Okei, mennään tonne. Ja täällä ne on. Tämmönen. Siis tässä on mun. Tässä mä näytän ensin tämmönen ihmeen MPS. Et siinä on kaikki tämmösiä. Mä vähensin sen ensin siniseksi sitten. Kaikki väri juttu. Ja tässä on mun petsi ja täällä on pinkit kourat kimaletta. Tämmönen oikein hopainen. Ja näin tein itse. Niin. Ja no ei me niinku tehty näitä petsejä niinku ite. Et... Ei vaan me muokattiin ne, koska ne oli jalka jäi niin semmosia erilaisia. Haluatko mutta moikka! Hei! Ja tää on sitten Deku, tämä eläinimaan toukka. Niin, mutta voidaan ne katsoa vielä mun lemmikki. Okei, okay, näytetään. Se on tuolla. Se pyörii tuolla. Ja sen nimi on Nopsa. Niin, se on ihana ja ton toinen Deku on kuollut. Mä voin näyttää mun Nopsan. Oottakaa pieni hetki. Joo, mä odottelen tässä. Ja mulla on tämmöset kaikki näiset farkut. No, nää on ollut ennen tavalliset niinku farkut, mut mun kaveri teki niihin tämmöset. Niin, että mä vähän oon nyppinyt näitä. Niin, ja nää on kivat. Sitten mulla on miekkaskas. Tämmöset. Niin, kohta tulee se. Oottakaa pieni hetki. Ei saa muuta. Niin, oottakaa pieni hetki. Oottakaa pieni hetki. Oi. Se on, ja tossa se on. Se on haastava. Se on semmonen pikkuinen muljukka. Tossa. Wow. Se meni nyt, tai se on tuommoinen vähän villi. Mutta moikka!